Tervepä taas. Tekastanpas pientä testiä ja testataan tämmönen kalatalon villikalapihvi ja muusi annos. Kävin tuossa kaupassa pikkusen täydennyksiä ostamassa, niin otin tämän. Tässä on tuo -30% tarraja, koska kello oli yli 8 illalla, niin tästähän tuli sitten -60%. Joo, tuollahan lukee, että käsin tehtyä kotiruokaa Keravalta. Ja mitä sitä täällä sanottiinkaan? Tiesitkö, että ravitsemussuositusten mukaan kala on hyvää syödä 2-3 kertaa viikossa ja eri kalalajeja vaihdellen? Luonnonkalainen suosiminen ruokavaliossa on myös ympäristöteko. Kalatalon villikalapihvit on tehty luonnonvesistä pyydetyistä särkikaloista, lahnasta, sulkavasta ja särjestä. Joo, tuolla on noita ravintosisältöä. Rasvaa näyttäisi olevan 10 grammaa. Hiilihydraatteja 9,6, proteiinia 3,6. Joo, valmistaja Helsingin Kalatalo Oy. Kerava. Joo, tommonen tosiaan. Kotimainen villikalapihvi on sisältä mehevä ja pinnalta rapea. Ja se tarjotaan tietenkin oikean perunamuusin ja täyteläisen kermakastikkeen kanssa. Koko annos on valmistettu käsityönä Keravalla. Maistuu niin lapsille kuin aikuisille. Kalatalo on suomalaisen kalanjalostuksen edelläkävijä, joka jalostaa pääosin suomalaista kalaa Keravalla sijaitsevassa upouudessa tuotantolaitoksessaan. Kalatalo on viime vuosina kehittänyt herkullisia tuotteita suomalaisista villikaloista, kuten särjestä, lahnasta ja sulkavasta. Joo, minäpäs nakkaan tämän mikroon ja näin, niin katsotaan miltä se sitten maistuu. Joo, lämmittelin tuon evään tuossa mikrossa, antaa sen hetken aikaa jäähtyä, niin ajattelin näyttää, niin kattokaapa kuinka paljon tässä on kaikkea ainesosia tässä annoksessa, että meinasin, että lasken nämä kaikki, mutta niin en sitten viittinyt, mutta on siinä kyllä ainesosia ihan mahdoton määrä. Joo, tosiaan niin maistellaanpas millä se maistuu. Tuon näköinen annossa se on ja ei nyt ulkonäöllisesti menisi hirveästi tätä kyllä kehumaan. Mutta niin maistellaanpa nyt. Otetaan tuosta ensin perunamuusia ja kermakastiketta. Kalan makua jonkun verran on tuossa kastikkeessa. Perunamuusi on aika mautonta. Suolatonta perunamuusia, joo. Maistellaanpa sitten tätä pihiviä tuosta. Leikatessa ainakin on tämmönen ihan pehmeä. Tuon näköinen. Hyvin tasainen massa tuntuu olevan. Ja maistellaanpa siitä sitten. No, tässä ei kyllä rapeutta ole yhtään. Vaikka paketin mukaan aina luvattiin, että sisältä mehevä ja päältä rapea. Tämä on ihan tasasta massaa, missä on pieni kalanmaku, että tuo kalanmaku ei kyllä ole mitenkään voimakas. Voimakas tuossa ees, että tuottaa
En kyllä menisi kehumaan tätä ollenkaan, että otetaan tuolta, panna pikkusen tuota suolaa. Suolaa, niin tuota, jos siitä vähän saisi lisää makua. Tämä on aika hinnakas annos, tai ei aika hinnakas, vaan on hinnakas annos. Tätä normihinnaltaan 3,98, eli melkein 4 €. Ja tosiaan, kun oli tuo -60% tuli alennusta, niin tällehän jäi sitten 1,59 €. Että en olisi muuten tätä ostanutkaan, vaan oli tuo alennushintalappu. Niin ajattelin, että testataanpa tämmöistäkin. Mutta tuohon perunamuusiin tulee kyllä heti makua, kun laittoi tuota suolaa, että vähän parani maku. Maku ja näin, maisella vielä tätä pihiviä tästä. Tämä on niinku tuosta näkyykin, niin tuommoista ihan tasaasta. Voisi melkein kuvitella tätä, että tässä on joku kouluruokalan kalapihivi, mihin on lyöty hirveästi kaikkea muutakin sitten, niin kuin noista ainesosista näkyykin, niin tässä annoksessa on kyllä mahdoton määrä eri ainesosia. Ei kyllä. Ei tässä kyllä niinku mitään oikein kunnon kalanmakua ole, että en tiedä, oliko nyt niin hirveitä odotuksia tämän suhteen, mutta niin, jos nyt jotain odotuksia oli, niin ei tämä kyllä niitäkään sitten lunastanut. Mutta ajattelin, että tämä on kuitenkin, käsitän ainakin, että tämä olisi jonkun vähän pienemmän tuottajan tai tuotantosysteemin annoksia. En tiedä, en ole koskaan aikaisemmin kuullut tuommoisesta kuin Helsingin Kalatalo vai mikä tämä oli. Niin ei tämä kyllä, tämä voisi olla ihan minkä vaan jonkun ison einestuottajan annos, että tai en tosiaan tiedä, onko tuo Kalatalo kuinka iso laitos sitten on, että mutta niin tähän annoskokoon nähen ja annokseen muutenkin nähen, niin täytyy sanoa, että on aivan normaalihinnalta aivan liian hinnakas annos, että tälle olisi oikea hinta, semmoinen normihinta, niin sanotaan, että pari euroa korkeintaan, että justiin tämä nyt sen 1,59 € mitä tästä maksoin, niin ei harmita silleen, että tai tässä kyllä mitään niin kuin kummempia makuja ole, että mutta ei missään nimessä, tämä ei ole 4 € annos, että en kyllä suosittele ostamaan tätä ainakaan normihinnalla. Tämä pihvi on tosiaan pieni kalanmaku tässä on, mutta ei ole kummonen annos. Tälle tosiaan 1,59 € maksaneena, niin tälle voi antaa sen 1,5 / 5, mutta jos tämä olisi 4 € maksanut, niin pitäisi hinnasta pikkusen rokottaa, mutta niin 1,5 / 5 nyt näin alennustuotteena. Tämä videokin venähti ihan liian pitkäksi, mutta en suosittele ostamaan. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat
ja nämä tunnelmat. Se on moro.